Jos et sä halua näyttää kesän aikana tältä, niin tästä tulee muutama juttu, mitkä sun kannattaa muistaa. Auringossa tuleva UV-säteily on siitä salakavala, koska vaikka olisi pilvistä, niin sä voit silti palaa, eli sun pitää muistaa suojautua myös pilvisellä säällä. Silloin kun UV-indeksi on 3 tai enemmän, niin aurinkorasva kehiin. Ja tiesit sä, että Hollannissahan on alettu jakelemaan jo ilmaisiksi aurinkorasvaa jengille, ettei ne palaisi. Tämän säteilymäärän sä voit sekata tosi kätevästi sun puhelimen sää-äpistä.